Mun nimi on Teemu Toivola. Ja mun tehtävänä on tehdä maakuntaherkuista uusia versioita. Tänään mä teen euron rinkeleitä. Näiden kahvileipien taikina valmistetaan niin, että hiivapala sekoitetaan kädenlämpöiseen kerman joukkoon. Sulatetaan se sinne. Jauhoja lisätään sitten vähitellen. Tässä vaiheessa joukkoon raastetaan appelsiinikuorta. Muista pestä appelsiinit. Sekoitetaan hyvin ja sitten pehmeää voi lisätään lopuksi. Taikina pitää olla semmoista pehmeää, mutta kuitenkin niin, että se on vielä muovailtava eikä tartu sormiin. Taikinasta muotoillaan pitkuloita. Tää on hyvä lasten esimerkiksi tehdä näistä omanlaisiaan ihania kahvileipiä. Ihan mielikuvitus on vaan rajana. Laitetaan uuniin paistumaan 10-15 minuutiksi. Kahvileivät ei hirveästi ruskistu. Siitä ei kannata huolestua. Kahvileivät on jäähtyneet, niin sitten oman mielen mukaan niin paljon kuin itse haluaa laittaa dippiä ja ne on tosi hyviä.